Niitä rujoa koira siinä. Täällä paukut. Nyt on uusi vuosi. Nyt on ammutaan rakettia. Ammutaan rakettia. Pilvinen taivas. Nyt on hyvä ampua uuden vuoden paukkuja. Niin. Mitä vittu? Nyt on uuden vuoden paukkuja ihmiset. Saatana. Perkele, täällä on. Saa nähdä, siinä on joku patamu. Mikä tää on? Vittu mä en näe. Itä lukee Bombastic 25 shots. Meillä on se ton laittaa. Aloitetaan sillä. No katellaan. Harmaa on keli. Harmaata. Happy New Year's kaikille. Lanka palaa! Lanka palaa! Ei vittu! Terveiset putkarille! Putkarille hyvää uutta vuotta! Tulee ihan päälle. Hyvää uutta vuotta putkarille! Valokeilat tulee takia.